Viime aikoina bussipysäkeillä on saattanut nähdä Animalian mainoksen, jossa palvelukseen halutaan koe-eläin. Kävimme hieman ottamassa selvää kampanjan taustoista. Animalian koe-eläinkampanja pyrkii nyt saamaan Suomen eduskunnan sitoutumaan koe-eläinmäärän pysyvään laskemiseen. Eli Animalia alkoi nyt kampanjoida koe-eläinten puolesta. Se on meidän yksi päätoimintakohteista ja syy, minkä vuoksi Animalia alun perin perustettiinkin ja ei ole pitkään aikaan kampanjoitu. Ja nyt kun koe-eläinten määrät on olleet nousussa jo useamman vuoden, niin koettiin, että tämä on tärkeää. Eli tosiaan tämmöinen ihan konkreettinen tavoite määrän laskusta ja sitten sen lisäksi halutaan lisätä yleistä tietoisuutta ja eettistä keskustelua eläinkokeista ja siitä, millaista kipua, tuskaa ja kärsimystä eläimille saa aiheuttaa tieteen vuoksi. Millä eri tavoin koe-eläinten hyvinvointia voitaisiin parantaa? Koe-eläinten hyvinvointi on tosi monimutkainen asia. Sitä säätelee EU-direktiivi, joka piti sellaisenaan sisällyttää Suomenkin eläinsuojelulakiin tai koe-eläinlakiin. Siellä annetaan esimerkiksi jo valmiiksi eläinten häkkikoot ja ne ovat niin standardit. Ne häkit tulevat tehtaista sellaisina kuin ne ovat. Eli siinä on jo yksi iso ongelma. Häkkikoot ovat liian pieniä, eläimillä ei ole tarpeeksi tilaa, ei ole tarpeeksi virikkeitä toteuttaa lajityypillistä käyttäytymistään. Sitten tietenkin on erilaisia keinoja lievittää kipua. Voidaan puhua siitä, millaisen ympäristön eläin palaa vaikka oltuaan leikkauksessa. Millaista kipulääkitystä käytetään, annetaanko kipulääkitys niin usein kun on tarpeen vai venytetäänkö sitä kipulääkkeen kestoaikaa tavallaan sinne maksimiin asti, että jos siinä on haitari, niin annetaanko se lyhimmän mahdollisen ajan mukaan vai sen pisimmän. Että tässä on sellaisia keinoja vaikuttaa. Sitten tietenkin Animalia nyt, kun eurovaalit ovat tulossa, niin kampanjoi esimerkiksi kaikkein vakavimpien suurinta haittaa aiheuttavien kokeiden kieltämiseksi ja esimerkiksi kädelliskokeiden kieltämiseksi kokonaan. Et Suomessahan ei apinakokeita ole tehty yli 15 vuoteen, mutta ne on täälläkin laillisia ja kuitenkin EUn alueella yli 6000 apinaa käytetään vuosittain. Et esimerkiksi apinat ovat sosiaalisia ja älykkäitä eläimiä, joille missään nimessä ne koe-eläinlaitosten olosuhteet eivät riitä, mutta sama toki voi sanoa kaikista eläimistä, että jos ajatellaan, niin esimerkiksi rotat eivät mahdu kurottautumaan eli nousemaan suoraksi siellä häkissä. Se on hyvin lajityypillinen tarve ja jokainen ymmärtää, että se on aika tärkeä oikeus jokaiselle pystyä suoristautumaan kunnolla. Animalia ylläpitää eläinkokeettoman kosmetiikan, hygieniatuotteiden ja kodin kemikaalien listaa. Sen tunnistaa semmoisesta hyppäävä pupulogosta ja löytyy meidän nettisivuilta. Eli siellä on sellaisia kosmetiikkavalmistajia ja kodinpuhdistusainevalmistajia, jotka eivät käytä eläinkokeita ollenkaan, ovat siihen sitoutuneet. Tämä on helppo tapa vaikuttaa ihan kuluttajana, jokainen kukkarollaan. Sen lisäksi tietenkin olisi tärkeää herättää sitä keskustelua, jakaa tietoisuutta siitä, että vaikka teknologiassa tehdään jatkuvasti läpimurtoja, niin itse asiassa koe-eläinten määrät ovat hyvin laajamittaisesti kasvussa sekä Suomessa että muualla maailmassa ja herättää sitä keskustelua siitä, että onko nykyaikaisilla mittausmenetelmillä ja sillä nykyaikaisella tiedolla eläinten ominaisuuksista, tietoisuudesta ja tuntoisuudesta ollenkaan perusteltua tehdä eläinkokeita ja mitkä eläinkokeet olisivat perusteltuja. Et ovatko suinkaan kaikki ainakaan. Sitten on tietenkin tärkeää toimia sellaisten järjestöjen kautta, joilla on vaikutusvaltaa jopa lainsäädännössä. Eli esimerkiksi Animaliaan aktivoitumalla, liittymällä jäseneksi, ryhtymällä meidän vapaaehtoiseksi. Sillä tavalla voi auttaa. Ja tietenkin, kun eläinkokeet ovat lähes kaikkialla, että ihan kaikkea testataan oikeasti eläimillä ja aina siihen ei ole kuluttajalla mitään valinnan mahdollisuutta, niin totta kai kannattaa miettiä sillä tavalla, että jopa ihan, että elää säästeliäästi, ei osta jatkuvasti uusia elektronisia laitteita, joihin liittyy yllättäen eläinkokeita. Ja
tietenkin yrittää pitää mahdollisimman hyvää huolta terveydestään, ettei sillä suunnalla kuormittaisi koe-eläimiä. Ja sitten yksi tosi tärkeä asia on se, että jos omiin opintoihin tai kouluun liittyy eläinkokeita, niin niistä on jokaisella oikeus kieltäytyä.